Deutsche Trailer. Ein Hörer kommt durch den Trailer. Gut ist gut. Einmal Surger fehlen. Ein Kakova fehlen. Katze Gattin. Katze Gattua Maali. Siitä. Hairihautuksena. Ja Maali. Ja katsokaa tämä feili. Tin, tin. Ja katsotte. Varmaan ihan kohta tämän maalin. Ja kiitos. Nyt saatte seuraavaksi nähdä feilejä ja maaleja. Katsokaa feili tästä. Ui, ui, teki kipiää. Katsokaa, mikä feili läpi ajoissa. Katsokaa, mikä feili nyt alkaa. Ja katsokaa, mikä feili. Katsokaa, ei mene. Katsokaa, mikä feili. Katsokaa vielä. Nyt tämä feili, tämä on aikamoinen. Kamilo mietti sen. Ai ei, ei. Katsokaa tämä maali sieltä. Ui, ui. Toisen kerran vielä. Ja siellä vepustellaan. Se teki kipiä. Katsokaa mikä feili. Siitä ei saa. Katsokaa mikä maali. Feili veskata. Toisen kerran saatte nähdä vähän lämpää. Aika epistä. Aika feil. Rankkarista katsokaa. Se olisi ihan helposti mennyt, jos olisi tullut vähän. Katsokaa, mikä nyt tuli feilinä. Ai, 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 ai. Katsokaa, mikä feili tyhjii. Miten voi olla? Katsokaa, mikä feili. Nyt tuli aikamoinen. Ihan kohta saatte nähdä sen. Siinä se on. Vähän kaukaa. Katsokaa, mikä feili siitä rankkarista. Siitä nätti torjunta. Katsokaa nyt mikä föyli, siitä harhauttelee eikä mene. Katsokaa mikä imuri, siinä. Oi. Katsokaa mikä vippi föyli. Oi oi oi. Katsokaa nyt mikä föyli siitä tulee. Katsokaa mikä maali. Katsokaa ihanko siitä nätisti sisään. Ui, anteeksi. Ui, ui, sinne siis. Tuo kaatuminen oli tarkoitus. Katsokaa mikä feili veskalta. Ui, ui, ui. Katsokaa mikä maali. Tuo veska harjoittaa samoilla tempuilla. Katsokaa mikä feili. Katsokaa tämä feili, katsokaa. Siitä tulee noin lähellä. Ottaa vain sen kouraan. Katsokaa mikä maali sieltä tulee. Sieltä. Ja sieltä. Katsokaa mikä feili. Katsokaa mikä feili. Ai ai ai. Katsokaa mikä maali. Siitä nätisti jalkojen välissä ja nätti maali. Katsokaa toisen kerran.